No niin, nyt mulla olisi tämmöstä Cola Light juomaa. Se on menukoolla ja oikein 33 cl. Nyt vois avata tän tästä. No niin. Noi, oho, sehän vähän kuohuu, mutta sehän kuuluu asiaan. No, avataanpa, maistetaanpa tätä. Ai vittu, tää on pahaa. Mutta sehän on hyvää, katoppa. Tätä ei kyllä kannata rypistellä, että siihen ei tuu mitään sellaisia, mutta että ei saa panttia, kun siinä on 50 panttia. Ja sitten siinä on viivakoodi oikein. Maistetaan vielä. Ja ei Erkkikään juo, mutta on tämä silti hyvä. Ja nyt tässä vielä näkyy makuinen virvoitusjuoma, sisältää makeutusaineita ja siis arvosana vaikka 5/5.